Moi! Mä oon nyt vähän erilaisessa paikassa kuin tavallisesti. Mä siis tulin nauttimaan tänne upeasta Suomen kesästä. Ja mulla tuli tunne, että mun pitää ottaa tarotkortit mukaan. Ja nyt mulla tuli tunne, että mun pitää tehdä tulkintaa. Niin here we go. Mä haluan myös mainita sen, että mä näin tossa äsken maassa metsämansikoita, semmosen tosi pienen metsämansikan. Niin kun se kasvi on vielä tosi pieni, mutta metsämansikka anyways, ja mulla on semmoinen tunne, että jollekin se merkkaa jotain. Mutta mitä sun pitää kuulla tänään? Mulla on vähän logistisia vaikeuksia täällä, kun maa on epätasainen. Ihanaa. Aurinko. Sulla säteilee elämässä valoa jonkin asian suhteen. Semmonen kirkastuminen. Ilman, että tarvii olla mitään niinku hengellistä, mutta semmonen kirkastuminen, valaistuminen jonkun asian suhteen on tapahtunut. Ja muuta. Ja mä koen, että tää asia, minkä suhteen sä oot saanut nyt tän kirkastumisen, valaistumisen, se on avannut sulle jonkinlaisen polun, jotain uutta kohti. Ja sä oot ihan jotenkin silleen, että mä haluan nyt tietää kaiken tästä asiasta. Okei, mä haluan tietää lisää. Ui. Mä koen, että tää on joku semmonen juttu, mikä on sulle ollut niinku lapsena tärkeä. Tärkeä juttu lapsuudessa. Tai jotain, mitä sä oot tehnyt lapsuudessa. Ja musta tuntuu, että kun sä oot hoksannut tän asian, niin tää on ollut melkeinpä semmonen, että ei vitsi, nyt mä tajusin tän jo, nyt niinku joku klikkaa tosi kovasti silleen, asian loksahtelee paikalleen. Ja sulla on semmonen tosi hyvä flow. Jotenkin asiat menee nyt silleen, tuntuu siltä, että ne menee just silleen niin kuin niiden pitääkin mennä. Mitäs muuta? Ja tää ei ole pelkästään tämmönen sieltä vähän ulkopuolista varmistusta. Niin tää ei ole mikään tämmönen, että hoksasin tämmösen asian ja eipä siinä mitään, huomenna on uusi päivä, vaan tää on niinku joku tämmönen, mistä alkaa kukkia jotain uutta. Jotain uutta voi syntyä tämän pohjalta. Pentakkeleiden vitoinen pakan pohjalla. Se, että sä oot löytynyt tämän uuden asian, tai että tää asia on klikannut sulla, on... Mä näen just kun sorsa ui ohi. Ja toi sorsa on niin kuin, se ei pelkää yhtään, se tulee ihan tosi tosta liki ja se menee vaan niin kuin tosta hitaasti lipuu ohi. Ja jotenkin toi sorsa tuo mulle semmoista rauhan tunnetta. Semmoista, että mitään hätää ei oo, mitään vaaraa ei oo. Ja se, että tää uusi asia, mitä tässä on syntymässä, se on jotenkin tosi kaunista. Se on jotenkin tosi pientä ja hentoa vielä toistaiseksi, mutta
Mitäs muuta meidän pitää tietää tästä? Pentakeleiden, Maljojen 9. Ja täällä vilahti siis kohtalon pyörä täällä pakan pohjalla äsken, kun nostin ton tosta. Tää on siis jotain semmoista, mitä sä oot oottanut ja mitä sä oot toivonut. Ja tää on jotain semmoista, mitä on odotettu kauan. Odotettu sitä hyvää ja sitä kaunista. Ja tää on nyt se hetki, kun tää alkaa tapahtua. Mitäs muuta? Tää on myös jotain semmoista, mitä ei ole nähty niin paljon. Tää on jotain tosi uutta, tosi semmoista uniikkia. Ja sä tuut olemaan semmonen tienraivaaja tän asian suhteen. Nousee sanat esiin kivinen polku. Mut niinku kivinen polku, joka kannattaa ottaa. Eli siis selkeästi tää on myös semmonen, vaikka tässä on tosi paljon kaikkea iloa ja valoa ja semmoista täyttymyksen tunnetta ja semmoista, että palas loksahtelee paikalleen, niin se ei myöskään tarkoita, että sun ei tarvitsisi niinku puskea tämän asian suhteen, vaan tää tulee vaatimaan myös semmoista pienemmoista uhrausta. Jalkapohjat voi vähän nirhautua, mutta se ei tarkoita, että sun pitäisi lopettaa sille sijoille. Vieläkö jotain muuta? Musta on aivan ihanaa, että tuolla ääntelee Joutsen tuolla taustalla ja sit mulle tuli tänne Maljojen 2 ja Maljojen 2 kuvaa semmoista kahden ihmisen välistä rakkautta. Mut jotenkin mä haluaisin sanoa, että tää ei lähtökohtaisesti ole välttämättä romanttista, vaan tää on enempi semmonen, mitä tää vähän semmoista niin kuin yhteistyömäistä kumppanuutta. Ja sit toi Joutsen oli tosi ihana tuolta tähän hetkeen, kun Joutsen on kans yksi näistä linnuista, jotka pariutuu sen saman kumppanin kanssa pitkäksi aikaa. Joten semmoista mä koen, että tässä tilanteessa voi olla tiedossa. Mitäs muuta? Vieläkö jotain muuta? Tää on myös semmonen, mistä sä tulet nauttimaan hirveesti. Tää projekti ja mihin ikinä tää johtaakaan tää polku tulee olemaan tosi antoisa. Ja tulee tuomaan paljon täyttymystä. Antaa paljon. Antaa huomattavasti enemmän mitä se ottaa. Toi oli nyt ehkä semmonen loppuääni tähän tulkintaan. Mä toivon, että jos tää tulkinta resonoi, sä kertoisit mulle sitten kommenteissa tai laittaisit mulle viestiä. Ja mä toivon, että jos sulla on mahdollista, niin mene ulos ja nautit tästä upeasta, kauniista luonnosta, mitä meillä on täällä Suomessa. Ja
nähdään taas ensi kerralla uuden tulkinnan parissa. Moi moi!